Eli tämän päivän aiheena on tosiaankin tämmöinen vapaaehtoisena työskentely niin pyhiinvaeltajien majatalossa. Tämä perustuu nyt ihan mun omiin kokemuksiin, niin en aio pitää mitään tyhjentävää katsausta siihen, miten erilaisten organisaatioiden erilaisissa majataloissa toimitaan, koska uskon, että ne on hyvin samanlaisia. Siinä mielessä niin tämä ehkä avaa sitä asiaa ei niinkään sen pyhiinvaeltajan kannalta, vaan nimenomaan sen henkilön, joka yrittää tuottaa palvelua tälle pyhiinvaeltajalle, että hänen olisi turvallista ja miellyttävää matkustaa tällä tai kulkea eteenpäin tällä valitsemallaan reitillä. Ja mun nimi on tosiaan Eeva Teräsalmi ja mä oon itse päätynyt näihin hommiin tämmöisen englanninkielisen Jaakontien ystävien organisaation kautta, jonka nimi on Confraternity of St. James, johon mä oon kuulunut 10 vuotta. Ja se syy, että miksi mä aikanaan siihen liityin ja oikeastaan rupesin näitä vapaaehtoishommia tekemäänkin, niin oli se, että mä itse kävelin Camino del Nortea, pohjoisen reittiä, sitä Viskajanlahden reunaa. Ja sehän tulee sitten alas Ribadedon kohdalta lähtee kohti Santiagoa sinne sisämaahan. Ja kun mä olin sitten tullut sieltä Valmondeen ja sieltä sitten tulin tämmöiseen pieneen kylään, jossa on noin 50 ihmistä ja 500 lehmää, hyvin tyypillinen galicialaiskylä. Nehän on tämmöisiä kelttiasutukseen perustuvia. Galicia on muutenkin hyvin mielenkiintoinen paikka niiden esimerkiksi tauti, juuri tämän maatalousvaltaisen elinkeinorakenteen vuoksi, niin heillä on täsmälleen samat ongelmat kuin meillä Pohjois-Karjalan projektin aikaan. Eli sydän- ja verisuonitautikuolleisuus on hyvin suuri tämän maitotaloushomman vuoksi. No niinpä tässä pienessä kylässä, johon siis oli tulossa, niin nimeltään Mirath, niin tosiaan myöskin nämä lehmät näyttelee hyvin suurta osaa. Ja kun mä tulin sinne albergeen, tänne majataloon, niin mulle tuli sellainen ihmeellinen tunne, että mä oon tullut kotiin. Nyt mä olen kotona. Ja tämä oli aika hämmästyttävä käänne. Mä olin ollut näissä majataloissa vaikka kuinka monessa, koska lähdin San Sebastianista tai Donostiasta, jos on tarkoitusta ajatella matkaan. Mutta tämä oli jotenkin semmoinen hämmästyttävä kokemus ja sinne tulin ja keskustelin sitten näiden siellä pyhiinvaeltajien majatalossa toimivien henkilöiden kanssa ja kysyin, että mikä tämä on, että miksi tämä on niin erilainen kuin nämä muut. Ja kävi ilmi, että se oli juuri tämän englantilaisen organisaation Confraternity of St. James ylläpitämä ja poikkesi siis sillä tavalla näistä muista majataloista, joita Jaakontiellä on, koska se on siis tällainen yksityinen yhdistyksen ylläpitämä ja perinteiseen tähän Caminon vieraanvaraisuuteen nojaava organisaatio. Sillä ei ole mitään kiinteää pääsymaksua eikä mitään muutakaan, vaan kaikki perustuu vapaaehtoisuuteen. Ja se jotenkin välittyy siinä tunnelmassa. Ja mulla on tässä tämmöinen kartta, jos se on molemmilla puolilla, mutta tässä pienessä kartassa on merkitty siis kaikki Galiciassa olevat pyhiinvaellusreitit. Ja tästä juuri näkee nyt myöskin sen, että lopuksi sitten yhtyy täällä. Mutta mä oon tähän merkinnyt tämän Mirathin, koska se nyt ei ole ihan maailmankaikkeuden keskus, niin se näkyy vain näissä tämmöisissä ihan erikoiskartoissa. Eli täältä tulee tämä Camino del Norte, ja tuohon mä oon laittanut Mirathin, hahmottaa vähän, että mistä nyt puhutaan. Lugo on niin lähimpänä oleva isompi paikka. Näitä Jaakontien majataloja tosiaankin on siis hyvin tiiviisti pitkin tätä reittiä. Ja nykyään se on myös merkittävä elinkeino hyvin monelle espanjalaiselle. Ja ylipäätänsäkin tämä vaeltaminen on erittäin iso liiketaloudellinen kysymys myöskin paikallisille ihmisille. Koska esimerkiksi Galicia on kokonaisuudessaan muuttotappioaluetta. Ihmiset muuttaa sieltä, niin kuin meillä maaseutu tyhjenee, niin samalla tavalla nämä Galician pienet kylät kaikki tyhjenee maaltamuuton seurauksena. Mutta nyt tämä pyhiinvaeltaminen on tuonut uuden leikattelun.
vaikka se kulutus per pyhiinvaeltaja ei ole kovin suuri, mutta kun se kertautuu tällä valtavalla lukumäärällä pyhiinvaeltajia, niin voitte käsittää, mikä merkitys sillä on, että nimenomaan tämä auktorisoitu reitti kulkee juuri sen kylän läpi, jossa sitten joku yksityinen yrittäjä tätä majataloa pitää. Ja niinpä tämän pyhiinvaellustoimiston päätökset siitä, että yhtäkkiä tehdään joku oikotie tai sivureitti tai joku muu, niin saattaa tosiaan vaikuttaa merkittävästi sen kyseisen kylän elinkeinomahdollisuuksiin. Sitten on olemassa näiden yksityisten majatalojen tai näiden yhdistysten ylläpitävien majatalojen lisäksi sitten näitä kunnallisia. Ja ne, jotka teistä on vaeltanut, niin on varmaan kokenut tämän, että menet sinne Ahuntamien tai poliisilaitokselle hakemaan avaimen, jos satut olemaan ensimmäinen, joka tuli paikalla. Ja sitten pääset sillä sinne sisään. Ja sitten tulee muita perässä ja sitten aamulla viimeinen lähti ja käy palauttamassa avaimen. No tällaisessa käy sitten siivooja joskus, jos sattuu muistamaan tai on ollut varaa palkata sellainen. Ja keittiöt on aika ehkä jo niin kuin kulahtaneessa kunnossa ja näin. Mutta toki tarjoaa hyvää suojan yöksijöitä. Ja sitten on tosiaan näitä refugioita, jotka perustuu näihin järjestöiden ylläpitäviin paikkoihin. Ja nyt sitten tämä majatalo, josta mä olen puhumassa, niin on siis Confraternity of St. Jamesin ylläpitämä. Heillä on 2 näitä majataloja. Ja tämä on nyt ihan suoraan valokuva Confraternity of St. Jamesin niin tästä sisääntulosivusta, niin nettisivusta. Ja täällä te näette tämmöisen alakapittelin hostels. Ja siellä on esitetty nyt sitten 2 majataloa, joita tämä organisaatio ylläpitää. Toinen on ranskalaisen reitin varrella Rabanal-nimisessä kylässä. Se on siellä tämmöisen luostarin vieressä. Ja tämä toinen on juuri tämä Miratissa oleva pieni majatalo. Ja se on ollut mahdollista saada se käyttöön sen tähden, että niin kuin mä mainitsin, niin nämä kylät on maaltapaikkakuntia, myös Mirat. Ja tämä pappila on nykyään yhdistetty 12 muun pappilan kanssa niin yhdeksi seurakunnaksi, jossa sitten pappi Liberi Klievo juoksettelee niin näiden 12 kylän välillä pitämässä messuja ja niin poispäin, mutta hän ei luonnollisesti tarvitse 12 pappilaa. Ja niinpä tämä pappila Miratin kylässä oli jäänyt tyhjilleen ja tämä Confraternity onnistui neuvottelemaan sitten Lugon dioseesin kanssa niin tämän, että he saa sen käyttöön, kun sillä ehdolla, että he kunnostaa sen pyhiinvaeltajien majataloksi ja harjoittaa siellä tätä perinteistä pyhiinvaeltajien majatalotoimintaa. Siihen on sitten rakennettu sitten tämmöinen siipi parhaimmillaan siellä oli 26 näitä kukkapetejä, mutta johtuen siitä, että nyt viime vuonna niin Galician aluehallinto, joka hyvin tarkasti vahtii kaikkea tähän pyhiinvaellukseen liittyvää toimintaa turvallisuuden ja terveyden ylläpitämiseksi, niin vaatii, että sinne rakennetaan tämmöiset suljetut lokkerit tai laatikot tai mitä nämä on, kaapit pyhiinvaeltajille, josta seurasi se, että joutui poistamaan 4 sänkyä, että me saatiin mahtumaan sinne. Ja nyt on sitten tilaa vähän vähemmälle kansanjoukkolle. No niin. Onko siellä jotain semmoisessa ikään kuin omassa lokerossaan tai tämmöisessä? Ei, se ei liity nukkumiseen, vaan liittyy tavaroiden säilyttämiseen. Tavarakaapi. Joo, tavarakaapi. Joo, ei. Ei, niistä ei tullut mitään japanilaisia tämmöisiä kapseleita, vaan ne on ihan siellä edelleenkin kuukkapetejä. Niin siis on nämä tavarasäilytyslaattilat, se tuli ihan yleiseksi. No ainakin tästä majatalosta kaikki ne, joita niin kuin Junta de Galicia vahtii, niin niihin on tämmöiset pitänyt nyt laittaa. Näitä sääntöjä ja määräyksiä on siis huomattavan paljon ja ne aina vähän niin kuin tiukentuu vuosien varrella. Ja siinä on aika kova homma sitten, että nämä majatalot, jotka tosiaan, se ei ole mitään ihan halpaa nimittäin näitä tämmöisiä sinne asennella.
Eli tässäkin sitten, kun tämä perustuu kaikki vapaaehtoisuuteen ja näihin donatiivoihin, joita pyhiinvaeltajat jättää ja jäsenet antavat ja niin poispäin, niin oli ihan jonkinlainen kerääminen sitten, että nämäkin rahat saatiin kasaan. No tässä on nyt sitten kuitenkin, mä oon nyt tehnyt tähän esitykseen tavallaan tämmöisen niin kuin sen työntekijän näkökulmasta sen päivän, että mitä siellä nyt tehdään. Ja tässä nyt nähdään saapuminen niin Mirafiin. Nalisia on hyvin vehreitä, niin kuin te tiedätte, se on sillä tavalla mukavaa. Siellä on myöskin yleensä aika paljon viileämpää kuin meidän mielikuvien Andalusiassa. Eli on enemmänkin ehkä sitten englantilaista maisemaa muistuttavaa. Ja tämän aidan takana on Mirafin linna. Ja täältä sitten pyhiinvaeltajat saapuvat tämän kylän keskustaan. Ja tässä on nyt sitten tämä majatalon kuva. Tässä näkyy tämä vanha pappila, joka on kunnostettu ja jossa tämä alun perin aloitti tämän toimintansa, tämä majatalo. Ja sitten siihen on rakennettu tämmöinen laajennusosa, joka näkyy tässä kuvassa, ja tämä pyhiinvaeltajat nyt sitten on tulossa meidän vieraksemme, jotka sitä majataloa täällä ylläpidämme. Tämä epämääräinen yritys tässä on nyt korvattu sellaisella kauniilla metalliaidalla, jossa on sitten pyhiinvaeltajien siluettikuvia, että se on oikein näkymätön. Tämä osa tästä on nyt se makuusali nykyään. Siellä ei ole enää toimistoja eikä muuta, että kaikki saatu tähän väliosaan, joka yhdistää tämän makuusalin ja sitten tämän toisen puolen sen uuden osan toisiinsa. Ja tässä nyt näkyy sitten yksi tärkeistä tehtävistä, joka tätä majataloa ylläpitävillä ihmisillä on. Tämä perustuu siis ihan vapaaehtoisuuteen, täällä majatalossa työskenteleminen. Sesonkiaikaan tarvitaan 3 henkeä, hiljaisempaan aikaan selvitään 2. Majatalo aukeaa pyhän viikon jälkeen tai niin pääsiäiseksi ja sulkeutuu lokakuussa. Täällä ei ole talvisin toimintaa. Tässä sitten tapahtuu tämän pyhiinvaeltajien kirjaaminen. Ja tämä on hyvin tarkasti säädeltyä toimintaa myöskin Galician hallinnon puolelta. Eli joka ikinen pyhiinvaeltaja kirjataan joka ikisessä paikassa, jossa he ovat yötä. Juuri tämän turvallisuuden, josta Kallekin puhutaan passin osalta, niin varmistamiseksi. Ja nämä tiedot lähetetään sitten kirjaamisen jälkeen keskusrekisteriin, jolloin voidaan koko ajan seurata, missä kukakin pieni ihminen taustelee siellä. Että jos jotain tapahtuu, niin tiedetään, missä tämä ihminen viimeksi oli. Ja niin poispäin. Eli tämä on nyt kokonaan automatisoitu tämä kirjanpito. Siellä kirjataan ihmisistä ne passin numerot ja mistä he ovat lähteneet ja mistä he ovat, millä tavalla he kulkevat ja mihin he ovat menossa seuraavaksi myöskin. Että tiedetään tavallaan se, missä heidät on viimeksi. Ja tässä myöskin sitten kerrotaan näille majatalon tulijoille, koska he ei ole useinkaan käynyt tämmöisissä organisaatioiden ylläpitämissä majataloissa, niin juuri tästä, että tää tarjotaan aamiainen näille pyhiinvaeltajille, joka ei ole ihan tavallista. Ja että pidetään kirkkoa auki, joka ei myöskään ole kovin tavallista. Ja että minkälaiset systeemit tässä on, että milloin ovet suljetaan ja milloin pitää olla kulkassa. Ja sitten näytetään kaikki nämä paikat ja missä voi pestä vaatteita ja missä voi kuivatakin niitä ja missä on puutarha ja sitten tämmöinen pyhä jalkapallo, niin kerrotaan myöskin, että missä sitä voi katsoa sitten, kun on jalkapalloilta. Ja tässä näkyy tämä donatiivo, johon toiveikkaasti sitten ajatellaan, että pyhiinvaeltajat jättävät sen donatiivonsa. Nyt kun on siirtynyt tähän kännykkäaikaan, niin tämä on nyt sitten sellainen kysymys, joka täytyy myöskin ratkaista, että mikä on se maksutapa, jolla voi sitten myöskin hoitaa tätä, että ei ainoastaan käteisellä. Ja tämä on noin vapaaehtoistyöntekijän kannalta ihan hirveän tärkeä hetki, koska tässä sitten luodaan se yhteys tämän pyhiinvaeltajan kanssa. Ja sitten myöhemmin illalla, jos on aikaa, niin voidaan jutella näistä, että miten on mennyt ja tarvitaanko jotain apua ja niin poispäin.
Me ei toki olla siellä, koska olemme vapaaehtoisia, niin tekemässä mitään sielunhoitotyötä eikä mitään organisoitua niin kuin tämän tyyppistä hommaa, ei myöskään terveydenhuoltoa eikä sosiaalihuoltoa. Mutta pystymme antamaan sitten niin kuin tarvittaessa ohjausta eteenpäin. Joskus on käynyt niinkin, että paikalle on saapunut joku henkilö, joka on passi on mennyt jo umpeen, henkilöllisyystodistusta ei ole ja on oltu jo ehkä parikin vuotta reissussa ja tarvetta on niin selvästi vähän isommallekin avulle. Tästä Miratista seuraava paikka on Sobrado de los Monjes, iso fransiskaaniluostari, ja heillähän on sitten mahdollisuus auttaa professionaalisesti, jos sitä on kysymys. Tähän liittyy myöskin sit se hyvin tärkeä sääntö, että tämmöisessä paikassahan voi yöpyä vain yhden yön. On tarkoitus, että seuraavana aamuna kerätään tavarat ja lähdetään jatkamaan matkaa. Täytyy olla aivan poikkeuksellinen seikka, että voi olla pitempään joku. Ja kaikki nämä asiat sitten tässä selvitetään ja toivotaan, että tälle tulijalle tulee sellainen hyvä olo, että hän on tullut, niin kuin mä sanoin, kotiin ja että hänestä pidetään huolta ja että ollaan kiinnostuneita siitä, että mikä hänet on tuonut sinne ja pyritään luomaan sellainen niin kuin, hyvä kokemus. Siellä on monta eri paikkaa. Joo, siellä on tällä hetkellä, niin tässä näkyy tämä makuusali, niin siellä on tällä hetkellä 22 petipaikkaa näiden säilytyslokeroiden järjestämisen jälkeen. Ja ne on tosiaan tämmöisessä isossa makuusalissa. Tämä on nyt teidän miehille ja naisille. Ja täällä on tämmöiset hyvin helposti kukkana pidettävät hukkat. Ja suurin osa tästä työstä onkin siivousta. Ja että se pysyy puhtaana ja turvallisena ja siistinä. Tässä on sitten meidän tämän 6 puolen tämä keittiötila, ruokasalitila ja täällä sitten pyhiväätäjät saa itse keittää itselleen illallista ja jakaa sitä sitten kavereiden kanssa ja näin luodaan tämmöistä yhteisöllisyyttä. Meillä ei ole tällä hetkellä Miratissa niin mitään kauppaa. Siellä on toinen yksityinen majatalo, että siellä voi käydä sit syömässä, jos ei johonkin voi eväitä keittämistä varten. Meillä on siellä hiukan jotain ruokatarvikkeita, että jonkun hätäspaketin saa tehtyä, mutta meillä ei ole mitään rekisteröity numeroa mihinkään myymiselle, että mitään laajanmuotoista puotia siellä ei voi pitää. Ja mutta tässä sitten voi keittää kahvia ja teetä ja sitä on maksusta saatavana ja pelata pelejä ja kirjoittaa kirjeitä ja muistiinpanoja ja niin poispäin. Ja hyvin tärkeä osa niin kuin tätä vapaaehtoistyötä on sitten juuri pitää nämä tilat sellaisena, että niihin on kiva tulla ja niissä on kiva olla ja sitten siivota taas kun ihmiset on lähtenyt. No tässä on sitten viime kesänä niin tämmöinen brasilialainen porukka ja tässä näkyy, että hän porukka tekemään kesäkuupitsasta vähän suuremman puolisia kesäkuupitsoja, sapuskaa sitten tälle heidän ryhmälleen ja siellä he ovat nyt sitten päässeet majoittumaan. Ja tässä on tätä keittiövarustusta. Niin kuin näkyy, niin se on hyvin monipuolinen ja tämä on iso ja hyvä keittiö, että siellä on helppo siis todellakin keitellä näitä hommia. Ja tässä sitten näkyy hyvänvältäjiä, jotka on tullut sitten ja rekisteröity ja ovat sitten ehtineet jo vähän levätäkin ja muuta. Niin tässä heille sitten on keitetty vähän teitä ja kahvia, mitä he ovat eläneet mukana ja tässä on vapaaehtoinen kertomassa sitten siitä, mitä kaikkea on. Eli monet kysyy just siitä tästä kartasta täällä, että mihin menee seuraavaksi, kuinka sinne pääsee ja miten reitti jatkuu. Ja joku haluaa jotakin rakkolaastaria ja jotkut vaan juttelee sen jo muodostuneen Camino-perheen kanssa. Tässähän käy niin nimittäin, että kun ihmiset vaeltaa kilometrin kaupalla niin suurin piirtein samoja etappeja, niin muodostuu semmoinen Camino-perhe. Ja kun he tulee Miratin asti, joka on 125 kilometriä
itään Santiagosta, niin he on jo aika hyvin tutustuneet. Täällä toimii myöskin tämmöinen, mitä me kutsutaan Camino postiksi, eli me vapaaehtoiset ollaan aika hyvin selvillä siitä, ketä sieltä on tulossa, koska nämä, jotka on tullut aikaisemmin, niin sitten aina kertoo, että mitä siellä tapahtuu. Täällä on tämmöinen puskaradio, niin on olemassa. No sitten on tämä hyvin tärkeä asia, joka on tämä paikallinen kirkko. Ja nyt on tosiaan käynyt niin, että kun täällä kylässä on aika vähän ihmisiä tällä hetkellä, niin nyt tämä kirkon avain on siellä Pyhiinvaeltajan ajatalossa. Ja meillä on mahdollisuus joka ilta päästää nämä pyhiinvaeltajat sinne kirkkoon ja saa myöskin sieltä leiman. Ja siellä on se mahdollisuus hiljentyä ja istua vähän aikaa ja miettiä oikea asioita. Tämä kirkon, tämä on se keskiosa ja täältä mennään sisällä. Niin tämähän on ollut aikanaan Santiagon seurakunnan osa, tämä Miras, eli tämä on Miras de Santiago nimeltään. Ja tämä kirkko on jo siis 1400-luvulta niin siellä olemassa. Siellä on sitten tavallaan kerrotaan sitten siitä historiasta, myöskin sen kirkon historiasta ja niistä pyhimyksistä ja niin poispäin. Tämä on osoittautunut aika niin kuin hyväksi palveluksi näille pyhiinvaeltajille, koska varsinkin me, jotka tullaan luterilaisesta kulttuurista, niin tunnetaan huonosti tätä katolilaista pyhien historiaa ja yleensä kun meidän on vaikea niissä kirkoissa ymmärtää, että mitä me oikein nähdään, niin se on sillä tavalla niin ollut monelle aika mielenkiintoista, että mitä ympärillä tapahtuu. Tässä näkyy sitten ihan tätä ympäröivää seontua. Tämähän on metsätalous ja täällä on kaivosteollisuutta täällä ympäristössä. Tässä näkyy näitä eukalyptuspuita ja sitten energiatuotantoa tuolla vuorilla. Tämä on hyvin kaunis paikka, että siellä kyllä sielunnetaan. No sitten on pyhiinvaeltajat nukkuneet ja levänneet toivottavasti hyvin. Ja täällä on sitten meidän tosiaan tätä keittiötä ja poiketen niin kuin normaalista tämmöisestä paikasta, jossa ei ole ketään paikalla koko ajan, niin me valmistetaan aamupala näille pyhiinvaeltajille. Eli herätys on ilta, hiljaisuus on 10:00, kun unohtuu jalkapallo keskiviikkoja, jolloin silloin se peli loppuu. Ja siinä vaiheessa edellytetään, että kaikki ovat kiivenneet sinne kurkkaansa ja valot sammutetaan. Ja sitten herätys on 7:30 ja oletetaan, että pyhiinvaeltajat on 9:00 ulkona. Ja silloin täytyy todella olla ulkona, koska meidän täytyy päästä siivoamaan tämä paikka. Niin vapaaehtoinen herää sitten joskus 6:00 valmistamaan tätä aamupalaa, joka ei ole mikään englantilainen breakfast, vaan koostuu siis teestä ja kolakaosta ja kahvista ja sitten ahtoleivästä ja sen kanssa otettavista mahlalaapeista sun muista kaivosteista. Ja sitten pyhiinvaeltajat tämän jälkeen, kun heidät on saatu ravittua, niin sitten heidät ohjataan ulos, niin syytä lähteä. Mutta yritetään pitää huolta siitä, että tätä yön selkään lähtemistä ei olisi. Tämähän on niin sellainen todella ongelma näissä ajataloissa ollut. Se on nyt aika lailla loppunut tämän covidin jälkeen, mutta että kaikki on varmaan törmännyt, jotka on näillä poluilla kulkenut niihin, jotka kello 4 aamuista ryhtyy siellä panemaan jotain lamppua ja kaivamaan tavaroita ja sitten ummipimeään kävelemään. Ja tämä ei ole niin mahdollisimman huono idea. Että yritetään niin päästä siihen, että päivän valossa turvallisesti lähdetään, koska aina voi luottaa siihen, että sieltä kyllä saa yösiä. Kyllä ne seuraavat sitten hoitaa vaikka jollakin. Meilläkin on tässä vastapäätä tämmöinen koulu, joka avataan sitten, jos kerta kaikkia paikat tulee ihan täyteen, että saadaan ravitmustilaa sieltä. Ja muutenkin nämä vapaaehtoiset auttaa sitten siinä, että jos niin tulee tämmöisiä hankaluuksia. Nythän on yleistynyt tämmöinen käytäntö, että yritetään varata etukäteen näitä majoituspaikkoja. Ja tämä ei kuulu tähän perinteiseen kulttuuriin, vaan tarkoitus on se, että me ollaan nyt pitkien keskustelujen jälkeen hyväksytty se,
että samana aamuna voi soittaa. Ja tämä johtuu siitä, että tästä edellisestä paikasta on vain 16 kilometriä, mutta sitä edeltävästä kylästä on yli 40. Ja se tarkoittaa, että jos sä lähdet kävelemään sitä 40 kilometrin etappia, niin kuin monet tekee, niin sun täytyy tietää tavallaan, että sulla on joku paikka, mihin sä saat sitten pääsi kallistettua. Ja sen tähden on hyväksytty tämä niin samana päivänä soittaminen. Mutta sitten pitää myöskin ilmoittaa, jos ei tule, koska sitten me myydään ei-ota, jos joku ei ilmesty. Mutta tämä ei ole hotelli. Ja sen tähden, että ei varata niitä niin kuin viikkokausia aikaisemmin, että jollekin ryhmälle. Sen sijaan siinä kaupallisessa refugiossa näin voi tehdä, koska se toimii niin kuin hotelliperiaatteella. Tämä on pyhiinvakuuteen majatalo, joka toimii niin perinteisen tämän, että uskotaan siihen, että asiat järjestyvät ja vapaaehtoisten tehtävä on sitten pitää huolta siitä, että ne tosiaan järjestyvät. Voiko semmoista tapahtua, että sieltä soitetaan niin monella, että kaikki paikat sitten yhtäkkiä onkin varalla? Juuri sen tähden tästä ei oikein tykätäkään, että sitten sanotaan, että nyt ei ole, niin kuin, että me yritetään pitää aina niin kuin muutaman paikkaa vapaana, ettei ne menisi, että juuri nämä, jotka tulee vauvoista, niin ovat sitten. Ja tässä tietysti sekoitti tämä covid-aika, koska silloin kun rupesi covidin jälkeen aukeamaan, niin silloin ensi alkuun ei saanut muuta kuin varaa. Joo, koska piti huolehtia, että ei ole liikaa yhdessä paikassa. Ja sitten se on jäänyt. Nyt kun katsoin tuossa pari viikkoa sitten, tuli semmoinen sivu, jossa oli ranskalaisen tien talvella auki olevat majatalot, niin siellä aika monessa ilmoitti, että pitäisi varata. Joo. Tämä on tämmöinen hyvin vilkas keskustelu, joka nyt on vähän niin kuin tässä 125 kilometriä, ja miten se jakautuu, että niin kuin mikä on nyt se linja, joka hyväksytään. Ja nyt just tämän covidin takia, kun oli pakko varata, koska suurin osa paikoista oli kiinni, tai miltei kaikki, niin nyt sitten juuri se varauskulttuuri jäi päälle. Siinä on se hyvä puoli, että sitten näitä kello 4 kävelijöitä aamuyöllä ei taas ole. Et suo siellä, vetellä täällä, sitten on löydetty näitä erilaisia kompromisseja, koska siis tätä asiaa nyt ei mikään muu säätele kuin se paikka itse. No sitten jos tässä nyt näkee näitä pyhiinvaeltajia, sitten he ovat nyt lähdössä. Ja tässä tapahtuu tämmöinen hyvin tärkeä asia, eli he kirjoittavat meidän tähän vieraskirjaamme sitten näitä kommentteja, ja siitä mikä se on vähän niin kuin laadunvalvontaa. Seurataan sitä, että onko kaikki mennyt hyvin ja niin poispäin, ja onko he tyytyväisiä. Ja te keräävät viimeiset tavaransa ja lähtevät. Tässä on nyt tämmöinen iloinen liettualaisryhmä, joka oli sitten lähdössä eteenpäin kävelemään, ja sitten me 3 vapaaehtoista siinä. Ja tässä on tosiaan tätä kirjoitetaan tätä päiväkirjaa, tai miskä sitä nyt sanoisi. Täällä on sitten näitä erilaisia kommentteja, niin tässäkin on ihmisiä eri puolilta maailmaa, tämä onkin yksi sellainen ongelma, että tässä kun minullakin kävi kerran niin, että mä yritin yhdelle ihmiselle, joka ei puhunut mitään muuta kuin saksaa, niin ruveta siis sanomaan, että me avaamme kirkon kello 8. Ja mä en yhtäkkiä, kello 7. Ja yhtäkkiä siis mä en keksinyt mitään sanaa saksaksi, joka olisi lähelläkään mitään kirkkoa. Sitten mä olin jo näyttänyt sille, että täällä on tämä akutila ja täällä on oikein suihku ja niin poispäin. Sitten mä yhtäkkiä muistin, kirje, niin. Sitten sain hänelle selostettua, että avaamme kirkon, koska siis verbi muistiin, mutta menee ihan sekaisin. Mutta ihmiset on aika kärsivällisiä, että ymmärtää, että me yritetään parhaamme, mutta joskus voi olla siltä. Ja tässä on sitten 2 iloista vapaaehtoista, niin ja tässä rekisteröintipöydän äänessä niin yhtymässä päivän tärkeimpään tehtävään, eli siivoamiseen. Eli kun kello 9 viimeinenkin pyhiinvaeltaja on saatu karkotettua, lähetettyä eteenpäin kohti Sobradus Monkisia, niin sitten tämä paikka suljetaan ja alkaa jyssäys. Eli tämä on tämmöinen ora et labora niin kuin paikka näille vapaaehtoisille. Ja tämä on myöskin tämmöinen, jota kunta säätelee erittäin tarkasti, että tätä siivouksen tasoa. Siellä otetaan näytteitä koko ajan veden puhtaudesta ja klooripitoisuudesta, ja samoin niin kuin tehdään näitä
legionellaistaudin torjumiseksi näitä suihkupäät pitää puhdistaa määrätyllä tavalla. Ja lisäksi niin se, mitä erityisesti vaaditaan, niin on nämä bedbugit. Eli on ongelma joskus se, että joku pyhiinvaeltaja tuo edellisestä paikasta tullessaan niin tartunnan. Ja sehän tarkoittaa siis täyttä katastrofia, koska koko paikka on suljettava ja tilattava sinne kuteiden torjunta ja sitten vasta kun se voidaan avata uudestaan, niin siellä voi mennä useammankin päivän. Eli jos joku tällainen saapuu paikalle, joka itse epäilee, että tämmöistä tartuntaa tai muuta, niin kaikki hänen tavaransa eristetään ja ihminen pannaan ihan eri paikkaan nukkumaan ja tarkastetaan se koko tilanne, ettei hän pääse kontaminoimaan tätä niin kaikkien yhteistä juttua. Nämä on ollut aika suuri ongelma näillä reiteillä. Mitä enemmän ihmisiä, sitä enemmän tietysti tällaistakin ongelmatiikkaa syntyy. Ja juuri sen tähden on meidänkin punkattu tämmöisiä, niissä on nämä vahdit, että voidaan seurata, jos jotain tapahtuu. Ja sitten niissä on nämä tämmöiset yliset patjansuojelukset ja muut, että ne on helppo pitää puhtaan. Ja ne tosiaan sitten, kun tämä siivoushomma alkaa, niin tässä siivotaan, se on miesten ja naisten WC, niin omilla puhdistusaineilla on kaikki nämä suihkut ja vessat ja muut systeemit. Ja sitten imuroidaan kaikki paikat ja sitten tämä Espanjassa pakollinen kostea moppaus ja tosiaan sitten nämä erityispuhdistustoimenpiteet ja ne kaikki kirjataan. Et mitä tehdään viikoittain, mitä tehdään päivittäin, mitä tehdään niin kuin joka toinen päivä ja niin poispäin. Ja tällä tavalla niin kuin varmistetaan kaikkien turvallinen oleskelu täällä. Ja tähän hommaan menee sitten riippuen siitä, että onko meillä ollut täystalo, koska silloinhan meidän pitää pestä kaikki lakanat ja saada ne vielä kuivaksikin jollakin tavalla. Ja kaikki myöskin niin astioita on käytetty paljon enemmän ja kaikkea muuta. Mutta sitten jos on taas joku ihan alkuvuoden juttu ja saattaa olla vain 2 pyhiinvaeltajaa, niin sitten täytyy sujuu paljon ripeämmin tämä siivoushomma. Meillä on todellakin tää käytössä myös lakanat, siis niin kuin aluslakana, ei mitään muita lakanoita, ja tyynyliina. Ja nämä pestään kaikki päivittäin heti käytön jälkeen. Siinä on yhden homma, kun hän pyörittää pesukonetta ja kuivautuntua, tai jos ulkona voi kuivata, niin sitten siellä. Yhden homman siivota näitä erityiskohteita ja 3 sitten niin imuroi ja moppaa ja niin poispäin. Ja siinä se koko aamupäivä kuluu. Ja sitten sen jälkeen laitetaan itselle ruokaa ja varmistetaan, että on taas leipää ja marmeladia ja olakautta ja kahvia ja kaikkea muuta siihen, että pyhiinvaeltajat tulee. Ja kun tämä kaikki on saatu tehtyä, niin sitten voidaan avata uudestaan. Tässä vaiheessa usein jo istuu siellä rappusilla ihmisiä ja sitten ihmettelee, että miksi ne pääse sisään. Mutta se on täysin mahdoton ajatus, että nämä jotenkin tapahtuisi yhtä aikaa. Että sen tähden tässä on tämä suljettuneoloaika. Ja kello 2 avataan sitten uudestaan ja sitten ruvetaan taas rekisteröimään pyhiinvaeltajia ja antamaan ohjeita ja niin poispäin. Tämä on itse asiassa aika niin kuin fyysistä työtä, aika rankkaakin sellaista. Voitte kuvitella, että kun me esimerkiksi pestään ikkunat ja sitten täällä näkyy myöhemmin näitä kuvia, kun täällä on viety nyt ulos kaikki nykyhuoneen noin matot ja sitten tuuletetaan näitä filttejä ja niin poispäin. Tehdään tämmöistä vähän suusiivousta aina silloin tällöin. Lisäksi pitää puutarhaa hoitaa, leikataan pensasaidat ja reikataan nurmikkoja ja niin poispäin. Että mitä nyt voitte kuvitella, että jos pidätte 24 hengellä tai 20 hengellä, niin majatalo on kotonanne. Niin tämä on sitä samaa hommaa. Ja tämän vuoksi tätä tehdään 2 viikkoa kerrallaan. Ja se on ihan riittävä aika. Eli ne on 2 viikon tämmöisiä legejä. Ja uskoisin, että tämä on suunnilleen samalla tavalla järjestetty, jos menette jonkun muun organisaation vapaaehtoistöihin, niin se on se maksimiaika, jonka siellä jaksaa olla. Se alkaa se vuosi siitä, että tulee tämmöinen
avauspartio, joka siis laittaa kaiken kuntoon sitä varten, että sesonkin voi alkaa. Tämä on talven suljettuna, niin siellä täytyy katsoa, että vesi toimii ja sähköt toimii ja lämmitys toimii ja takka toimii ja niin poispäin. Ja sitten niin voidaan aloittaa se homma, kun on, että tämä aloituspartio on ollut siellä ja sitten näillä 2 viikon niin kuin aina vaihdetaan keskiviikkoisin. Ja sitten se keskiviikko vaihtopäivä on siis sellainen, jolloin tämä lähtevä niin kuin luovuttaa raportin sille tulevalle jengille ja selittää, että mitä tässä nyt on ollut ongelmia ja mikä on toiminut ja mikä ei ole toiminut ja muuta. Että esimerkiksi viime vuonna oli kaivo jostain syystä vähän yskähteli ja siellä kävi sitten aina niitä paikallisen firman edustajia katsomassa ja niin poispäin. Että sitten tässä kuvassa näkyy tämä Pyhiväeltöjen käytössä oleva lavainero. Tässä nyt on meidän kosmikset tällä hetkellä sijoitettu niin kun ne on tyhjennetty ja siivottu ja niin poispäin. Tässä on Pyhiväeltöjen käytössä oleva kuivausruumu. Meillä on sitten tuolla varastokomero, jossa on kaikki nämä Pyhiväeltöjen tarvitsemat kuvat ja muut vastaavat säilytetään. Ja siellä on myöskin pesukone ja kuivausruumu, jotka on vain henkilökunnan käytössä. Ja tässä sitten näkyy toimisto, eli tämä majoitustila on sitten niin kuin 4, on 2 tämmöistä toimistohuonetta, joissa sitten nämä vapaaehtoiset nukkuu. Ja tässä ollaan nyt just lähettämässä sitten näitä rekisteröintitietoja sinne Pyhiväellystoimistoon. Mutta se unikin voi jäädä joskus vähän vähäiseksi ja senkin takia tämä 2 viikkoa on aika hyvä aika. Että jos ajattelee, että illalla pääsee nukkumaan, kun se viimeinenkin jalkapallokatsoja on saatu sinne sänkyyn ja sitten se pannaan kaikki kiinni ja niin poispäin. Ja sitten pitää herätä 6 aikaa aamulla, niin tätä hommaa taas jatkamaan, niin senkin takia se 2 viikkoa on aika hyvä. Silloin kun sulla on 3 henkeä, niin siinä voidaan vähän vuorotella, että kuka tekee mitäkin ja kuka ehtii minnekin. Ja jotta ei saa sellaista kuvaa, että tässä nyt raadetaan aivan hermottomasti, niin tässä ollaan sitten iloisesti Parkalla markkinoilla. Ja täällä nautitaan sitten polkua perinteisin menoin ja rentoudutaan. Että kyllä tähän mahtuu sitten jonkin verran, tässä on 2 kylää tai tämmöistä pientä kaupunkia lähellä, toinen on Friuli ja toinen on Gitirit. Niissä täytyy käydä pyytämässä pankkiasioita ja kaupassa ostamassa nämä tavarat, mitä kuitenkin sitä kulutusta on. Täällä Mirasissa, niin kuin mä sanoin, niin ei ole yhtään kauppaa. Siellä käy kauppa-autoja sen sijaan, että niistä saa sitten ostettua leipää ja jonkin verran kalaa ja tämän tyyppistä. Että jos alkaa näyttää siltä, että leipävarat uhkaavasti vähenee, niin sieltä saadaan rahaa. Mutta sitten just jos on sellainen päivä, että on ollut vain muutama pyhiinvaeltaja tai muuta, niin sitten reipas siivous ja sitten tämä Parga, joka tässä on joku kylä, lähellä oleva kylä, ja sinne pääsee käveleenkin ostolikyydillä. Mutta sitten tosiaan Friolin tai Gitirin siinä on tämä 2 minuuttia. Tämä Gitiris on myöskin se paikka, josta tänne Mirasiin yleensä tullaan, koska tänne on 1 bussiyhteys päivässä ja se ei tule oikein sen aikaan sen keskiviikon vaihtoajan, että Gitiriin matkataan ja vapaaehtoiset kustantaa itse oman niin matkansa sinne, mutta sitten tämä ylöspito täällä on niin talon puolesta. Ja tästähän ei mitään korvausta myöskään makseta, mutta tämä on ihanaa työtä ja mahdollistaa sen, että voi niin antaa takaisin kaiken sen hyvän, mitä itse on saanut, kun on siellä taustellut eteenpäin. Ja vapaaehtoiseksi tosiaan pääsee, niin kuin mä näytin sitä ensimmäistä kuvaa, niin siellä oli semmoinen hostess ja sitten oli volunteering siellä oikeanpuolimmaisessa reunassa ja tutustumalla siihen volunteerin palkin alla oleviin asioihin, niin voi tutustua siihen, miten tämmöisen työhön pääsee mukaan. Ja itse tuli niin, että kun mä olin liittynyt tähän Confraternityin, niin
olen osallistunut heidän toimintaansa ja mulla on niitä kavereita siellä, niin ne niin kuin kutsui mut sit siihen mukaan. Ja mä sain sen koulutuksen tavallaan siellä paikan päällä. Mutta he järjestää myöskin joka vuosi niin tämmöisen vapaaehtoisten koulutuspäivän, johon voi osallistua ja sillä tavalla niin kuin tutustua tähän työhön. Ja tämmöinen käsikirja on sitten olemassa. Tämä on Miratin käsikirja viime vuodelta, mutta tämäkin tästä menee, jossa sitten kerrotaan kaikki ne yksityiskohdat, että mitä siellä täytyy niin ottaa huomioon ja mitä tehdään minäkin päivänä ja niin poispäin ja ne numerot ja mihin otetaan yhteyttä. Näitä molempia majataloja varten on tällainen komitea, jonka puheenjohtaja on vastuussa siitä, että se rota saadaan täyteen, siis se osanottajien lista ja että on tarpeeksi näitä huoneneita siellä vapaaehtoisia tekemässä tätä työtä. Ja ehkä on niin, että sijaa on aina uusille tulijoille, että jos teitä kiinnostaa, niin tämä on varmasti mahdollista. Tiedän toisen suomalaisen, joka oli ainakin muutaman kerran siellä Rabanalissa, siellä ranskalaisen reitin varoilla. Ja nämä myöskin auttaa, jos joku haluaa. Mun kanssa nyt ensi kesänä niin tulee yksi vastaanottaja Suomesta. Ja jos on kiinnostunut jostain muusta organisaatiosta, niin näitähän on, tämä Hollannin iso organisaatio, heillä on joitakin tämmöisiä majataloja täällä Espanjassa ja samoin mun mielestä ranskalaisilla organisaatioilla on ainakin yksi. Että kyllä näitä on ja mahdollisuuksia on ja vähän oman kielitaidon ja kiinnostuksen mukaan. Tästä kielitaidosta vielä ehkä se lopuksi, että on hyvä, jos osaa espanjaa, koska vääntäjistä suuri osa on espanjankielisiä. Niin muutenhan tämä lingua franca täällä on englanti, mutta ja tämä kun on englanninkielinen organisaatio, niin tietysti se korostuu siinä. Mutta kyllä niin jos on kolme vapaaehtoista, niin ainakin yhden on puhuttava sujuvasti espanjaa, että saadaan muun muassa nämä puhelinsoitot hoidettua. Koska erityisesti siinä niin voi tulla vähän kömmähdyksiä, että oliko se nyt 6 vai 7, kun se sanoi puhelinnumerossa, että jos tarvitsee soittaa tai vastaavaa. Tai kun tilaa jotain kaasupulloa asentajaa sinne paikalle, että se on sitä. Eli näin. Mä en tiedä, vastasiko tämä... Kiitoksia. Taputtaa tässä. Ja nyt sitten voi vaikka tuo kuva vielä näkyviin, niin voi kysellä, sen saa vähän puhumme silloin syksyllä, kun se olimme tästä näin. Että jos Suomesta löytyisi enemmänkin kiinnostusta, niin Jaakontien ystävien puitteissa voitaisiin järjestää ensi talvena tämmöinen koulutusviikonloppu niille, jotka haluaa vapaaehtoiseksi. Tämä Camino Europa Compostela, niin sitä kautta myös tulee tämmöisiä pyyntöjä. Siinä on mukana myös näitä espanjalaisia yhdistyksiä aika paljon, ja on paikallisia ja alueellisia. Ja heillähän tietenkin on monilla on sitten oma majatalo. Ja ainakin siellä tulee pyyntö sitten, semmoinen tuli itse asiassa viime syksynä, että se ei muistaakseni liittyy enemmän tällaisiin aluehallinnon majataloihin, että sinne ei tähän raakaan työhön, vaan niin kuin ottamaan vastaan ylipäätään pitämään niistä huolta vähän toisenlaisella työllä. Mutta että jos tätä kiinnostusta tulee, niin sitten ensi talven ohjelmaan voitaisiin ottaa tämä koulutusvalmennusviikonvaihde, joka sitten antaisi mahdollisuuden mennä periaatteessa mikä tahansa järjestön kautta. Sitten olkaa hyvä, kysykää. Monta kertaa sä oot ollut siellä vapaaehtoisena? Mä oon ollut varmaan 6 kertaa. Sellaista jo. Minä vuoden aikoina? Mä oon ollut, silloin kun mä aloitin, niin mä olin pääasiassa silloin kun avattiin hyvin sen jälkeen. Että vappuna tai joskus ilman, että onkin jotain joku valokuvakin siitä, kuinka nämä lehmät, kun pannaan aina laitumella, ne kulkee siitä tämän meidän mainatalon ohi, niin tämmöinen lehmien vappumarssi siinä. Ja sitten mä oon ollut ihan keskikesällä, jolloin on siis enemmän virskettä ja ylinää.
ja näin poispäin. Ne on musta kauhean kivoja ne kevään jutut, koska siinä ehtii puhua näiden ihmisten kanssa niin kuin ihan toisella tavalla. Ja kyllä kaikenlaisia tarinoita ja asioita ja mikä kenenkin on tuonut sinne. Niin, keväällä niin pyhäviikkoa lukuun ottamatta, niin sen jälkeen aina tuonne alkukesään asti niin huomattavan suuri osa pyhiinvaeltajista on ulkomaalaisia. Sitten taas koko vuodelle katsottuna noin puolet on espanjalaisia. Joo, että me ollaan, niin kuin, koska me ollaan se 125 kilometriä, niin nämä koululaisryhmät ja espanjalaiset, jotka on siellä isoäidin vaatimuksesta tai jotain muuta, niin ne on niin kuin vasta siellä Sobradossa. Ne aloittaa vasta siitä 100 kilometristä. Ne aloittaa siitä 100 kilometristä hyvin tarkkaan. Mutta sekin saattaa nyt muuttua, kun tämä on. Kyllä. Mutta että nämä jää jotenkin mieleen sitten tämmöiset niinku, just tämmöiset vähän erikoisemmat. Musta oli aivan yksi semmoinen ihana porukka, niin neljä suurin piirtein niin mun ikäistä naista, ehkä vähän nuorempaa, niin he oli ollut siis koulussa aikanaan kavereita. Ja nyt he oli kotirouvina ollut sitten vuosikausia. Ja sitten he sai aina viikon vapaata perheeltään. Ja sitten he lähti 4 rouvaa niin yhdessä kävelemään sitten kohti Santiagoa. He oli lähtenyt jo siis vuosia aikaisemmin ja he kävelivät sen viikon. Ja nyt he oli sitten tuli sinne neille, aloitti sieltä. Ensin tuli reput, koska heillä oli tämä reppujen kuljetuspalvelu. Ja sitten tuli tädit. Ja kun sitten vertailukohtana on usein se, että on paljon nuorisoa, jotka ei oikein nähnytkään keittiötä tai tiedä mitä pitäisi tehdä. Niin tämä oli niin kuin luomisen työ. Huiskis, heillä oli valmiina koko refukiolle, niin ajolikeitot ja sämpylät paistettuna ja hommat tehtynä. Ja sitten kaikki kävivät pöytään ja sitten niin samalla vauhdilla se oli myöskin siivottu koko homma. Ja sitten he aamulla taas iloisena, niin taksi tuli ja haki heidän rinkkansa ja sitten he lähtivät kävelemättä. Ja se oli todella siis katkennut aina sitten sen viikon jälkeen se matka, että siitä vaan näkee just tänne, että voi tehdä myös kausia tätä. Ja se on tyypillinen espanjalaisten tapa tehdä, koska matkat sinne aloittaa kotoa joskus ja sitten joskus saavutaan säteilykomposteilla ja sen mukaan mitä ne sattuu lomaa viikko tai 2. Aina tapaa muistaa jatkaa siitä, mihin edellisellä jäätiin. Niin. Eli siinä on siis joku 10, tai se sillä lailla, että sinne kun menee porukkaan, se on 2 viikkoa, niin sitten se on läpsystä vaihtoa ja seuraava tulee ja sitten mennään eteenpäin. Mutta onko siellä sitten joku tällainen 10, kun joku menee sinne, joka on sellainen ihminen, joka aina on yhteydessä jotenkin suurempi opettajalla? Joo, se on se tästä meidän tapauksessa tämä kuin silloin Vaitio, joka on siis tämän komitean puheenjohtaja. Että jos nyt tulee, ja hän yleensä soittaakin pari kertaa niin kuin viikossa ja kyselee, miten se siellä menee ja niin poispäin, että onko ollut jotain ongelmia ja tarvitaanko apua niin materiaalista, tai siis englannista vai pärjäätteistä siellä ja niin poispäin. Ei siinä semmoinen niin olo, että on yksin sinne ylättynä. Paljonko niitä vapaaehtoisia on tässä? No siinä rotassa, kun se alkaa niin kuin siitä pääsiäisestä ja loppuu lokakuuhun, ja sitten on 3 per niin kuin 2 viikkoa, mitä se tulee. Niin, se on aina, että saiko olla vaikka keväällä ja syksyllä vielä toistamiseen vapaaehtoisesti? Se ei ole tarkoitus. Tarkoitus on, että ollaan vain se 1-2 viikon pätkä ja ihan oikeasti se kyllä riittää. Et jotenkin se on ihanaa työtä, ja siinä on, mutta se on niin intensiivistä, että paljon enempää ei jaksa. Et joskus on tarvinnut tietysti hälyttää joku, niin kuin ihan vain joku sairastui tai jotain muuta vastaavaa. Mutta siellä on erilaisia ryhmiä, että esimerkiksi yksi sellainen porukka tulee aina Yhdysvalloista ja ne on niin se 1-2 viikon pätkän. Ja sitten joku on ollut Australiastakin ja niin poispäin. Joo. Meillä oli alun perin oma kaivo, mutta nyt se on liitetty tähän kylän systeemiin. Ja meillä on sellainen iso tankki, jossa sitten se vesi niin kloorataan ja jota käytetään. Että se on kyllä riittänyt ihan hyvin. Galiciassahan ei ole sitä vesipulaa, mikä on muualla Espanjassa. Että se on niin vihreätä aluetta
ja luonnonolosuhteiltaan ihan erilainen kuin nämä Espanjan kuivuudesta kärsivät alueet. Tähän muuten niin suositellaan, että ihmiset eivät ostaisi pullonvesiä. Ajatelkaa, että samaa pätkää kulkee kesällä 2, 3, 4, 5 000 ihmistä, jos jokaiselta jää pari vesipulloa sinne, niitä tyhjinen määrä. Jos pyhivaltainen pitää ajatella, että vaikka itselle se on pieni juttu, mutta kun on valtavat määrät niitä, jotka tekee sitä pientä juttua, niin se on iso juttu. Ja Espanjassa yleensä kyllä kuitenkin siis vesijohtovesi on juomakelpoista. Siinä määrin juomakelpoista kuin Turussa. Kyllä sitä juo, mutta ei kannattaa nautintoa. Ei ole perheiden mahdollista. Turussa on vielä parantunut. No siis oletko sä siellä omalla matkavakuutuksella vai onko tehnyt jotakin vakuutuksessa? Mä olen omalla matkavakuutuksella, mutta siellä on periaatteessa joku muukin vakuutus olemassa, mutta en ole ihan nyt sitä ihmettelemään, vaan mä pidän mun vakuutusta koko ajan voistassani, se kattaa myöskin tuon. Joo, ja siis perusterveydenhuollon suomalainen saa Espanjassa EU-kansalaisena, vaan se EU-kortti. En ole käyttänyt hyväksi, mutta olen ymmärtänyt, että se vähän niin kuin sujuu nopeammin kuin täällä Suomessa ja on vähän kattavampaa. Ja täällähän ei siis täällä kylässä ole mitään terveydenhuoltopalveluita. Se on todellakin, siellä ei ole mitään muuta kuin ne ihmiset ja sitten se yksi majatalo ja sitten me. Ja kaikki pitää hakea sitten jostain kauempaa. Että lapset käy koulussa, niin myöskin koulubussilla ja niin poispäin. Tämä on ihan tämmöinen pieni kylä. Eli jos joku niin henkilökunnasta sairastuu, niin sitten pitää lähteä jonnekin Luukoon tai Vitilitiin tai tällaista. Peppa nyt ei tiedossani ole, että tällaisia olisi tapahtunut. Mutta voisi tietysti ihan hyvin tapahtua. Onko vielä vaan kahvitauon paikkaa? Vielä kerran Eevalle kiitoksia ja kaikille teille, että tulitte tämän asian tiimoilta. Jos tosiaan enemmän jää kiinnostusta, niin ottakaa Jaakon ystäviin yhteyttä ja tiedät, että ryhdytään koulutusta järjestää.